No niin, ja tervetuloa jälleen mun My Tummerpöydän pariin. Yödäjien. Joo. Auton turvaa, karuilla soira teillä, kurja joukkomme kun turvaa. Ei, ei, tarvita, ei, me tiimiä tallia. Ei, ei, oteta, ei, me matasesta mallia. Ei nakapuku purista pallia, tää on taivallista rallia. Samarin, Dubai, RAC, ja kaikki me kuluttiin. Pankille kelpas puuse, me pojat vaan ajettiin. Ei saatu me mainostakkia, hiki valui kainalosta. Sai voimalla hakea pakkia, paskasta laatikosta. Ei, ei, tarvita, ei, me tiimiä tallia. Ei, ei, oteta, ei, me varasesta mallia.
ei nahkapuku puolista pallia, tää on taivallista rallia. Ei tarvita, ei me tiiviä tallia. Ei oteta, ei me Vanhasesta mallia. Ei nahkapuku puolista pallia, tää on taivallista rallia. Kotiin kun hiljaa palailtiin, oli muijalla asiaa monta. Issun kissun halailtiin, poikaa kastamatonta. Nyt liiterissä mä vehtoan ja höylään vaihdan terää. Poika ei tarvi kehtoa, hän polkua autoa perää. Ei tarvita, ei me tiimiä tallia. Ei oteta, ei me Vanhasesta mallia. Painu helvettiin. Me vittu. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Sitä on näköjään sovettaa. Ja nuus. Nyt on hyvä, kun ei tarvi ihan itse ediä tätä ennen. Siis saatana. Ei saatana. Niin. Oho. Terve. Tää menee ihan muskalla, voi. Pylly. Kato. Ei oo peto pau. Mm.
Vitu mulkku. Haista vittu. No, tää on tämmönen modien tos. Modigen testailua ja tän tuo, no, sattuma pitäis osata. Mitä heillä? Korjaantuskonttoria. Lopettamaan niillä peliä. Varmaan tulee puolen tunnin video. Tai 20 minuuttia. Tässä on näitä juttuja ja
No. Päivä, no mitä sinulle? Mitäs? Kyllä minä ennen vanha itsekin olen kyllä melkoinen kalamies. Haista paska! Minä muistan, kun 60-luvun ja kohan se oli 70-lukua. Haista no, paska! Kumminkin siinä 80-luvun loppupuolella, kun oltiin Irman kanssa uistelemassa. Vitu dorka! Minä katselin, kun siinä kaakkoon tullut semmoinen Yeah.
No niin, tervetuloa takaisin. Mä vähän tein sen, että huolta toimenpideitä. Mut on tänne pentele, jos ei tää ole ja toimi. Niin, että en satanutkin. Toimii. Niitä oli toi päivitys jotain nam. Mm-hmm.
No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Joo, sä niinku meinaat, että mun tarvitsis tuohon sun satsuman paskaa niinku koskee tämmösillä äijän käsillä. Siinä voi kuule vähän tulla sen hittarimainen olo, kun mä alan hieroa tosta tuota peltiä vähän silemmäksi. Mutta tietysti jos sä maksat siitä, niin kyllähän sitä ennenkin persettä myytyy. Many style type. Mm-hmm.
Moi. Hei, katsoja, nyt mä tarvin teidän apuanne, että mikä vika tässä voi nyt olla? No, ei voi tässä että mitään muuta, että näin, palaillaan, jees, ja kiitos, että katsoit videon, nähdään ensi kerralla, se on tältä kertaa, moi moi!